No niin, morjesta. Kuten kuvasta näkee, olemme vaihtaneet East Coast ja tulemme West Coast. Paikkahan on San Francisco. Huomattavasti iisimpi meno täällä, lepposompi kuin Metropoli Nykistä. Tää on ehkä enemmän mun makuun tää. Ja täällä on lämmin. Voi huomaa. Sortsikeli. Kari ei vielä uskaltanut heittää, mutta ehkä sekin huomenna ja sitten kun lähdetään vähän tonne Alcatrazille. Varopaineihin juttuja. No joo. Mulla ja Karilla alkoi kesä nyt tänään. Jotta teillekin tulisi selväksi, että kuinka jyrkkiä nää on nää San Franciscon kadut, niin tässä sitä nyt on teille sitä herkkua. Täällä kun vetää 2-3 päivää ylös alas, niin alkaa olla aika tikissä. Voin kertoa. Lähestytään Lombard Streetia, se on tuolla mäen päällä. Ja selvitään sinne asti. Hengitys pikkasen tasaantunut. Tässä nää kuuluu metroraiteet. Siellä niitä nyt menee. Aika pirun nätti, etten sanois. Jos, sitten siinä tulee. Vedetään Lombard Streetia alaspäin Karin kanssa. Kyllä tässäkin on pirusti on kameraheiluttaja tuossa ylhäällä. Tää on aivan mielenvikainen katu. Vai hä? Ei se mitään kuulu. Oisin täällä kyllä katsomassa talolla runkia, jos täällä olisi joskus lunta. Olisi varma toimintapaikka. Harvassa on ollut nämä tällaiset hetket, kun Amerikkoihin tultu, että ei juurikaan ketään muuta kuin me kadulla. Että aika hiljasta on tällä hetkellä.
Niin, saavuttiin Karinkaan Fisherman's Wharfiin ja ollaan matkalla tonne Pier 33, mistä lähtee meidän lautta kohti Alcatrazia. Ja tässä on tää näitten saakeli metrojen, miksi näitä kutsuu? Vitun ratikka. Sieltä se tuli. Vitun ratikka. Karin kuolemattomat. Tässä on sitten kääntöpaikka. Se on 3 erilaista reittiä. Näillä ratikoilla. Luultavasti tästä vuokrataan fillarit myöhemmin. Käydään nyt ensiksi siellä Alcatrazissa vähän kattelee. Me valitaan tämmösiä lenkkeliä tyttöjä. Hyvän näköistä lenkkeliä giltsiä. Se taas niinku vertaa New York ja San Francisco asukkaita, niin täällä ei ole niin paljon läskejä. Joo, kävellään yli tästä. Tuo hyvä rako. Joo, lähdetään nyt vankilaan. Nyt täällä ollaan Satama 33 laiturilla venaamassa meidän lähtöä tuli Alcatrazille. Ilma on kyllä helvetin hieno. Aurinko paistaa, lämmintä on about 15 astetta. Ei ollenkaan huono. Kyllä meidän kesä alkoi nyt. No niin Kari, kohta joudutaan poseen. Joo. Millä fiiliksi? Ei mitään. Kovasti. Opiskellaan tuossa pyttyslangia. Pärjää. But the audio tour is still offered in those languages, but it's a good way if you want to just explore on your own. There's a little map and some information there you can walk around. If not, the board behind me has some ranger and volunteer led programs you can attend. Yeah, fish to the sharks, exactly. And keep them happy somehow. The oven's up the back. How do you like your meat going? The oven's up the back. The oven's up there. Yeah, that's kind I don't see a body in there. You don't see a body. Of course you don't. No more bodies now. Nyt ollaan tuolla tohtorin pakeilla, tää on sairasosasto. Tää on kaikki nää X-rayt sun muu. Hoitohuoneet. This guy could like be faking savvy and yeah. Nyt ollaan vuodeosastolla. Täällä on niitä poikia lepuuteltu. Voi hyvä. Highest for creativity and freedom of public, but then wasn't punishing anybody who spoke out against that. Tää on se alue, missä Al Capone sun muut pelas vähän pesäpalloa tai baseballia. Niin sanottu ulkoilualue.
Selliosasto D. Täällä oli Al Capone ja muut jermut. Kovimmat sällit paiskattiin tänne. Osa joutui tonne holeen. Ei valoa, ei mitään. Pirun komeita täällä Alcatrasin saarella on tämmönen oikein puutarha. Täällä on aika harvinaista eläimistöä. Lokkeja vitusti. Sitten kaikenlaista muutakin slurkkia. Ja runkiranki. Ai vittu, on pakko soittaa ääni kyllä tähän nauhalle. Soittoääneksi. Missä sä oot? Mennään kattoo vähän valkoisia lintuja. Ei vittu, kun se kuulostaa tuolta. No, Max, stop it. You untie it first? But he's fine. Aika veijareita. Tässä tilassa on ollut aikoinaan bileitä. Vitunmoisia viinabileitä. Vaan vähän heikossa hapessa. Se on klubitalo tämä. Alcatrasin oma klubitalo. Kiehnää menemään. Olen matkalla Coit Towerille. Minäkö vaan tuolta? No tästä. Yhtä vitun ylämäkeä saatana. Tekee hyvää vaan. Tän näköistä on Coit Towerin sisällä, sisuksissa. Pirusti kaikenlaista maalausta sun muuta. Joo, $8 ylös. Ei sinne nyt. Ei ole välttämätön pakko päästä jonoon helvetistä. Katsotaan tästä ruohonjuuritasolta vaan. Tässä ollaan nyt hetki hengähdetty tässä Coit Towerin juurella ja ollaan nautittu kesästä. Meillä on kesä nyt. Varmaan valehtelematta 21 astetta lämmintä. Ellei enemmänkin. Tuntuu ainakin sieltä. Hyvin on tarjennut sortseilla ja nyt on pitkä teepaita päällä ja siinä kyllä on vähän hiksa. Mut joo, tosiaan, Coit Tower. Eläintohtori-elokuva on muun muassa kuvattu tässä. Voi olla muitakin, mutta
En ole nähnyt muita kuin eläintuotteita. Ja. Mä muistin, niin Suomessakin saisi olla vähän enemmän tämmössä. En tarkoita takaraivoa, mikä tässä eessä oli. Sniikki vino silmäänkin väliin. Kyllä tuli. Saatana. Pilas tämänkin otoksen. Tää menee siihen pilalle menneisiin. Siinä on paparazzi Kari Kallio. Ihan komeen näköinen mökki. Mitä sä oot, Kari, mieltä näistä korkeuseroista tässä kylässä? Naurettavia pikkukukkuloita. Mä oon aivan rikki. En oikein pian minä. Mä olen silti aivan rikki. Kattokaa nyt se musta auto, kun lähti kiipeä sieltä. On tää saatana. Jos multa kysytään, kyllä matkustaminen on aika helvetin hieno. Pääasia, että pääsee aina pois himasta. Siellä se on, Koitsauer. Saavuttiin Friskon ytimeen, aika lähelle ainakin. Joo, on tää nyt vähän enemmän sakkia mitä totuttu näkee, mutta ei tää nyt vielä New Yorkille pärjää. Tissit pongattu, Hungry Club. Vitun kestävää terästä. Heidi Klum, minun nainen. Varmaan hihittää kun nussi. Mitä? Varmaan hihittää kun nussi. Ei se haittaa. Voisi ainakin sanoa saaneensa Heidi Klumin. Ja olemme saapuneet San Franciscon Chinatowniin. Täällä on todella paljon näitä kiinalaisia. Jostain kumman syystä tänne ajautuneet. Hyvä läppä, hei. Hyvä läppä. Tuo sunnuntai. Tultiin Karinkaan. Vuokrattiin tämmöset syket. Lähdetään kohti Golden Gate Bridgea. Miten sulla, Kari, menee? Itestä? Kyllä. Nyt vedetään fillarilla Golden Gate-siltaa poispäin Friscosta. Täällä se James Bond-tappeli. Roger Mooren jalanjäljellä nyt. Eikö se olekin hieno kypärä?
Käydään kattelemaan maisemia, kun niin saatana hienoa. Siellä on San Francisco. Ja siinä on Kari. Ei. Tonne päin olisi tarkoitus vielä mennä. Ja kuinka pitkälle jaksaa. Kyllä muistaa, että Suomessakin on enemmän tällaisia siltoja. Saavuttiin tänne Golden Gaten toiselle puolelle. Täällä on porukkaa aivan vitusti ottamassa näitä valokuvia. Ymmärtäähän sen, on tää perkeleen komea. On sairaan siisti. Katso välitekki. Onko ihan paskamesta? Minä oikein mennä. Joo, sama vika. Mä Kuokkalassakin siltä, ettei se käy. On näitä nähty. No niin, nyt kohta näette kun äski alkaa hikoille. Tosta pitäis tonne vetää ja ylös asti mennä. Nyt alkaa kuolema saatana. Kari otti jo etumatkaa. Ja hieno paikka, tää on vitusti talon mäki. Ja me itse tehty. Kyllä mä tänne muuttaisin. Oh, ui. No voi vittu. Runkia saatana. Ei vittu, jos tuu mitään. Ota polkupyörällä se ajaa. Vittu mä nyt ihan rikki. Ei vittu jaksanut ajaa ylös asti. Ekaan risteyksessä asti mä pääsin, sitten oli vittu loppu. Perkele. Miten meni noin niinku omasta mielestä? Kerran jouduin loppuun. Tuli lämmin. Joo, mä pääsin siihen stoppiristeykseen. Se oli siinä. Paseo Fine Artsiin, eli San Francisco. Helvetin hieno näköinen pytikki, ei voi muuta sanoa.